Moi. Mä kävin tänään salilla vielä kun voin, ennen kuin tämä karmea demari kaksikko Varhila ja Marin saa kaikki salit suljetuksi. Siellä on tilaa liikkua maks 10 hengen ihan reippaasti. Mutta tämä ei ollut nyt mun pointti tänään. Kun mä tulin matkalla, mä törmäsin rouvaan, joka ulkoilutti kultaista noutajaa. Ja sanoi, että nautitaan vielä, kun saadaan käydä vielä ulkoilla. Kohta tulee ulkona liikkumiskielto. Jos Marin ei saa vaaleja siirretyksi pelkillä koronaluvuilla ja näitä salia kiinni, niin pitää turvautua tähän ulkona liikkumiskieltoon. Niin tämä oli aika ihana. Mä sanoin, että sul on aika kiva, kun sulla on toi koira. Sä pääset ulos, vaikka tulisikin ulkona liikkumiskielto. Hän sanoi, joo, ja siksi toiseksi. Espanjassa, kun hän oli ollut ja siellä oli ollut ulkona liikkumiskielto, niin siellä sitten kaikki lainas yhden tuttavansa koiraa ja kaikki kävi ulkoilmassa sen koiran kanssa. Koira sai hurjasti ulkoilla. Tämmöisiä kivoja juttuja ihmiset keksii sitten, kun tulee näitä rajoituksia sydämellisesti.